Sen päätöksen jälkeen meikäläisellä ei ole ollut enää paluuta tavallisuuteen. Kun sä oot mäessä ykkönen, sä oot kaikessa ykkönen. Meikäläisen piti aina olla se porukan pelle peloton. Ja se rooli oli vietävä loppuun asti. Joka kerta. Ei se uskalla hypätä. Satasista veto. Häh? Masa! Anna mennä vaan! Eihän mä voi hypätä, mä hajotan vielä jonkun veneen. Hei, hei, no hätä. Kato, mehän pistetään tää veneliikenne niin seisota vakuutuksen. Ota hetki, ota. Jos mua joskus pelottaakin, niin mä kuvittelen olevani hyppytornissa. Se on ainut paikka maailmassa, jossa mä en pelkää mitään. Hyvä, Masa. Ota. Hei, räppäsi pesää kuvat näitä lehterästä. Onks tuossa tosiaan 10 metriä syvää? No eikä, hyvä jos on 2. Helvetin hyvä on ilma. MM-kultaa Innsbruckin joukkuemäestä, bronssi suurmäestä, Lanitsan lentomäen MM-kultaa 85, Kulmin lentomäen MM-bronssia 86, 3 maailmankapin kokonaisvoittoa. Hei, saaks se kuvat? Joo. Raha. Kato, satasit tänne. Missä Matti? Matti kuoli. Mitä? Missä Matti on hukkunut? Matti on hukkunut! Masa! Se hukkunut! Jätkät, nyt auttamaan! Jätkä, menkää auttamaan sitä nyt. Et sä hukkunutkaan? Eihän mä mitään hukukkaan, kun aurinkolasit hukkuu. Ei se hukkunutkaan. Tuo se kova jätkä.